Eli Fora Groupin valmistama Improved Junctional Tourniquet on väline, mitä nyt esitellään. Siinä on laakea tämä painealue, iso mikä hieman antaa anteeksi sitä sijoittelua. Pikakiristys, jolla paine saadaan tuotettua niin 7,5 senttiä painuu tämä latta tällä kahvasta vääntämällä nopeasti, ja sen jälkeen voidaan jatkaa kiristämistä vielä tämän jengan avulla täältä. Voidaan käyttää joko tukkimaan koko raajan verenkierto, jolloin painetaan reisivaltimo täällä kohdasta, mistä se nousee luun yläpuolelle, lantiomaljan yläpuolelle, niin siitä kohtaa painamalla sitä luuta vasten se valtimo. Tai sitten voidaan käyttää ihan suoraan junktionaalisen alueen vuotokohdan komprimointiin tätä laitetta. Paikan kattominen suoliluun harjasta täältä häpyliitokseen linja, ja siitä hieman tuonne jalan sisäsyrjälle. Tällä alueella suunnilleen se kohta on, mistä saadaan se valtimo painettua tukkoon, jos halutaan raajan verenkierto loppumaan. Tietenkin ensimmäisenä painetaan vuotokohtaa manuaalisesti. Ehditään kaivaa tämä, saadaan kädet vapaaksi, saadaan kaivettua tuo väline täältä taskustaan. Tässä sama homma, eli se haetaan se paikka, että mistä se tyrehtyy se vuoto. Viritellään vyö selän alle ja sieltä pyritään saamaan se tuonne vähän alemmas. Periaatteessa trokantteritasolla olisi niin ohjeen mukaisesti hyvä. Noin. Sitten otetaan tää tassu. Painetaan sillä se vuotokohta, haetaan se oikea kohta, mistä se saadaan tukkoon se vuoto. Kun ollaan se löydetty, niin lähdetään kiinnittämään tätä vyötä. Kaverin kanssa olisi aina helpompaa, mutta kyllä tämän yksinkin saa. Lukon laittaminen on hieman haasteellista tässä. Ja kiristellään se siihen niin tiukalle kuin esikiristys saadaan tehtyä. Noin. Ota vielä tuolta vähän noin, sain pikkasen vielä pois. Sen jälkeen kahvasta vääntämällä. Noin. Ja nyt meillä on siinä paine. Jos ei se vielä riittänyt, me ollaan se katsottu jo aiemmin, että se paikka oli oikea, niin tästä voidaan lähteä kiertämään sitten. Saadaan vielä noin 3-4 senttiä syvemmälle tuota painetta tossa, niin että se vuoto tyrehtyy. Eli sen lisäksi, että tämä painaa sitä vuotokohtaa, komprimoi sen suonen tuolta, tai sitten suoraan sen vuotokohdan täällä nivusessa, niin tämä toimii myöskin lantiovyönä. Sen takia se trochanter-taso oli vähän melko alhaalla tämä, eli ajaa saman asian periaatteessa kuin nuo lantiovyöt, mitkä on ihan siihen tarkoitukseen tehty. Eli avoimen niin kuin hetkulantion saa sillä painettua kasaan, jolloin sinne sisään mahtuva vuotomäärä jää merkittävästi pienemmäksi.